Meillä on semmonen ongelma kuin veden kulutus ja me ollaan keksitty tämmönen vettä säästävä pisuaari. Käsienpesu kuluttaa 1-2 litraa. Pilkkeen virtsaaminen kuluttaa 6 litraa, eli yhteensä 7-8 litraa. Suuri määrä siitä vedestä, niin se vaan valuu hukkaan. Ja me ollaan mietitty tämmönen ratkaisu, että jos me yhdistettäis käsien peseminen pisuaariin siinä samalla. Eli siis eka tehtäis tarpeet, jonka jälkeen pestäis siinä pisuaarin yllä kädet, että se ylimääräinen vesi valuisi sinne ja hohtelisi sen pisuaarin. Ja tämä olisi käytännöllinen, siisti ja miellyttävä tapa asioida ja vähentää kemiallisia pesuaineita. Meillä on tämmönen veden kierrätysjärjestelmä ja me itse pohdittiin sitä sen perusteella, että noi asumiskustannukset aika paljon kallistunut ja me haluttaisiin niitä vähän pienemmiksi, millä me saataisiin vesilaskua pienemmäksi. Tässä kerätään suihkusta tulevat vedet, vessan laarista tulevat vedet ja ihan niinku käyttöpesi, tämmönen juomavedestä ylijäävä. Eli se oli se vuosittainen yhden henkilön käyttämä se WC-huuhteluvesi oli 14 600 litraa vuosittain. Ja tosiaan tuollaisessa noin 70 hengen kerrostalossa niin se tekee pikkasen yli 1 000 000 litraa vettä vuodessa. Eli ongelmana me nähtiin tällainen tuotteiden liikapakkaaminen. Koska pakkausmateriaali myös painaa, niin sillä on vaikutukset kuljetustehokkuuteen. Eli se kuluttaa yksinkertaisesti enemmän. Eli me lähdettiin lähestyä tätä silleen, että olisi eräänlaista irtomyyntiä. Eli jos tiedätte tällaisen liikkeen kuin Punnitseet säästä, niin ne on ottanut aika hyvin tämän käyttöön. Eli siellä on esimerkiksi riisit ja mystit ja nää, niin ne on niinku ihan irtona siellä. Eli ne ei pysty pelaamaan sillä pakkauksen ulkonäöllä, vaan se hinta ja se tuotteen oma ulkonäkö toimii siinä ostokriteerinä ja kilpailukeinona. Me ollaan tähän ydinvoimaloiden hukkalämpö mietitty ratkaisu. No siitähän menee kauhean määrä lämpöä hukkaan, noin 70%. Se ensinnäkin talvella ei sule se kaikki jää sit ympäriltä. Ja sit kun se käytetään hyödyksi, niin se voidaan lämmittävät talot ja vedet. Eli se saa kaukolämmöksi. Ja sit kun se siirretään kaukolämmöksi, meri ei rehevöidy niin paljon sit ympäriltä. Jolloin saadaan sillä tavalla merivesi paremmaksi.